Moi ja tervetuloa Cocktailnomin pariin. Tänään meidän kuinkassa tehdään tällainen joulun alla hirviglögiä. Vielä on vuotta jäljellä, jotta katsotaan hei vähän mitä tähän glögiin oikein tulee. Eli nyt pääraakainen on käytössä Jägermeisteriä, eikä mitä tahansa Jägermeisteriä, vaan mä oon tehnyt tämmösen kolmen hirven mixin, joka löytyy tästä. Eli käytännössä mä oon nyt laittanut sit saman verran normaalia Jägermeisteriä, pääsi jo loppumaankin, Manifestiä ja sitten tätä Jägermeisteri Scharfia, tätä inkivärisempää mallia. Jokasteli about puolisen desiä, 4 senttiä, pistin kuppiin ja hulmuttelin ja annoin olla yön yli. Tuli sit semmonen miksi. Erittäin mielenkiintoisen makunen maistuin tuossa äsken. Sitten toki kuuma glögi. En valehtele, käytetään loimua. Olen todennut hyväksi alkoholittomaksi glögiksi näissä varsinkin näissä videoissa ja muutenkin. Ja koristellaan niin sitten tämmöiset aika perinteiset, tai ei manteleita rusinoita, mutta tähti anissa kanelitikku. Rakennettu juoma, helppo tehdä. Pitää sanoa jekut tohon, niitä ei tarvitse kaadella, mutta esikuumennettu lasi. Eli 4 senttiä tai 5 tai 6 senttiä, miten mä tykkään, niin tätä Jäger Batchia. Mä pistän nyt 5. Toki jos löytyy vain jompaa kumpaa tai jotain noista, niin miksailee sitten sen mukaan. Mutta tulee tosi mielenkiintoinen setti tulee, kun pikkusen yhdistelee. Sitten glögit päällä. Noin. Oi, tulipas tuoksussa jo heti. Sitten koristellaan tähti, anis ja kanelitikku. Ja se on siinä. Yksi hirvi glögi. Sitten maistellaan. Tumma puhuva. No. Wow. On marjane. Sitten tulee Jägerin ominaismaku erittäin hienosti esiin. Tää toimii. No, hyvä. Hei, hyvää joulua kaikille. Tätä tulee nyt 2.3. päivä sitten julkinen. Kiitoksia.